Hei taas kaikki! Tänään se olisi Chicken Boys takaisin täällä ja tänään pelattais Minecraftia. Synnyks mä puhun? Synnyks mä edes puhun? Hyvä. Mä voinkin tästä ekana steppinä ottaa puuta. Mä oon kattonut yhden pienen, mä oon pelannut ennenkin. Mä oon kattonut yhden pienen opastusvideon, missä kertoo, mitä kannattaa tehdä ensimmäisenä juttuna. Mikä tappaa Enderdragon. Päästään Enderdragoniin. Niin ensimmäinen tapa, millä mä koitan tappaa sen, mitä mä haluun. Ja sitten toka tapa. Mä otan sänkyjä avuksi. Ja sitten kolmas tapa. Te saat sitten päättää. Sitten Enderdragon niin ajalle. Mä arvoin, että Enderdragon tulee vasta sitten kun me saadaan, kun me ollaan oltu jo 5 jaksoa Netherissä ainakin jo. Mutta otan siitä vähän nopeammin kohtus. Hyvä. Videoista. Ensin kannattaa haeta jonkin verran maata. Kannattaa tähystää kyliä varten. Vaikka sitä mitä tahansa tuois torni, mutta liian vaikeaa. Haavistaa. Ostaa. Näkyy tuon. Kukkia. Ympyrässä. Luola lähellä. Mennään. Just. Tapaa vaikka paras ravinto on kalat yleensä varmaan. Mä otin vähän sugarcania. Täällä on varuja. Kana. Mä tiedän mun pitäisi tehdä tai muuta kuin tätä. Ei se vähän. Mä vaan niin vaan hautokala. Vahautokala. Tule. Tätä vähän. Mä otan muuta. Ei muuta. Siemen, jolla voi ottaa kanoja kiinni ja johdattaa 3. Miks mua sattuu? Oltoon savea. Mulla oli kertomus vissiin nopeassa videossa, että savea että missä savea on hukkuneita ja timantteja. Pysy siinä. Op. Onni.
Tänne häkki. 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 No. Ei. No. Tänne. Paikka. Tänne lähemmäs. Sinne. Sinne. Oi. Missä on Kopriitet toisin sanoen? Täällä on taas toinen kanani meillä ja kanala. Toi siis tulee olemaan mun ruoka lemmikki siis. Se on vähän niinku veli mulle. Koska mä olen kanala, mähän olen chicken boy. Aina poika. Ote. Muuten tei kova virhe. Aina pitää tehdä ensin hakku. Koska Tuman pitää katso nyt. Au, mun pää pomppii. Tälleen. Kahden vaikka tälleen. Täällä löytää vaan pikaisesti vähän. Sitä. Heti kun mä löytän edes vähänkään hiitä, niin se onkin siinä aikalla. Mä en tiedä mikä pitäisi tehdä. Muutkin materiaalit tärkeitä, joo kyllä. Se on totta. Mutta helpommin sitten. Ehkä mä otan tästä nää ja menen. Ei, kyllä mä kaivan uudestaan kaikki. Kaivan tästä vielä. Sihankin pakasta. Voidaan ottaa paljon kiveä ja puuta. Ouch. Ouchies. Se kyllä sattuu. Hakkupoksat. Tässä. Mä teen pikku mökin tähän viereen. Millainen sitten onkaan? Tärkeintä on, että se suojaa mua. Se on mutaan nopea. Jos asiat loppuu kesken, niin mä annan vaikka tuolla lailla ja tolleen. Tämä on suojassa, eiks niin? Ottaa pois.
No mä tiedän. Ei mulla ole mitään. Kiitos, kanaa. Nyt otetaan katse. Mitä me voidaan tehdä? Mä vieläkin mietin ohjaan ei niin toimi. Oikeastaan tää saattaa olla vähän outoutta. No sitten. Läpi. Ja. Uni. Ja. Joo. Inventoa.